No niin, morjesta taas. Nyt ollaan täällä Rautalammilla uudemman kerran ja tarkoitus olisi kiertää tota Kalajan kierros. Eli käydään tuolla vuoren päällä, mikä viime kerralla jäi käymättä. Niin tosu ihan mukava tämmönen syksynen tota aurinkoinen päivä. Paistaa oikein kunnolla toi aurinko ja mikäs täällä Rautalammilla Savon sydämessä on sitten tutkailla reittejä ja näin. Et ensimmäiseksi tarkoitus mennä tuohon vähän tekee safkaa. Ollaan just saavuttu tänne näin, niin syödään ensin ja lähdetään sitten naatiskelemaan luonnosta. No niin, täällä ollaan. Munakas on jo syöty. Täällä on vielä tulia vähän jäljellä, niin laitettiin kyrsät tuohon pannulle nyt sitten lämpenemään, niin siinä ne pikkuhiljaa tulee sitten. Ja osu kyllä ihan mieletön keli, että ajattelee, että näissä maisemissa käydään tuolla vähän kiipeilemässä ja näin, niin on kyllä tosi kiva keli. Syksynen, mut kumminkin vielä ihan lämmin, että semmonen 10 astetta lupasivat lämmintä, mut tosta ei oikeastaan niinku aamupalamaisemat kyllä parane. Vuori Kalaja on paikka, jos et vielä tienny, eli Etelä-Konneveden kansallispuistossa, ja täällä on ihan kunnon puitteet sitten. Näin. Mut sen enemmän höpöttömästä, niin ajatellaan, että makkarat tulee tosta, niin lähdetään kiipeä sitten tonne Vuori Kalajalle. Kalajan kierrokselle ehdottomasti kannattaa ottaa mukaan kunnon kengät. Reitti on haastava ja sieltä löytyy kivikkoa, löytyy juurakkoa, niin tämän takia kunnon kengät on ihan ehdoton. Kalajan vuori nousee pikkasen reilu 200 metriä merenpinnasta, joten sinne nousemiseen kannattaa varata aikaa. Reitti helpompi kiertää myötäpäivään. Toki voi kiertää myös vastapäivään, ei ole mitään ongelmaa. Mut tosi mukava tommonen lenkki. Pituutta noin 4,5, vähän reilu 4,6 kilometriä taitaa olla ihan virallinen pituus. Ja aikaa, jos varaat semmosen 2-4 tuntia, niin ihan kivasti pääset sitten ton reitin ympäri. Suositus Etelä-Konneveden kansallispuisto. No niin, nyt on aamupala vetästy tossa ja nyt lähdetään sitten itse poluille, niin ei muuta kuin suunta tohon suuntaan. Viimeksi lähdettiin tonne suuntaan, eli 3 vuorta kukkulaa vallottelemaan. Nyt otetaan vähän iisimmin, käydään 1 kukkula vallottelemassa. Niin ei muuta kuin tosiaan eteenpäin.
ei täällä meinaa malttaa eteenpäin liikkua ollenkaan. Niin makea keli ja näkymät tämmöset. Tulee vaan ihaltuu tätä vuorikalaa. On kyllä. Tuolla haikarat tai jotkut parveilee. Niitä on tosi paljon tuolla vuoren päällä. Et katsotaan, jos ne on vielä siellä, kun päästään sinne. Ja nyt ollaan saapumassa sitten tänne Erakon mökille, mikä on tuttu tuolta viime rundiltakin. Johtuen siitä, että tämähän on sen viime kertaisen rundin loppupätkää. Nyt nähdään tää vähän eri valossa. Elikkä tän näkönenhän tää nyt sitten on. En muista, miten hyvin tää tuli katsottua siinä edellisellä pätkällä. Et siellä on tosiaan on tälle. Pistetään ihan tästä vähän se. Katsotaan tosta noin. Jos näkee vähän tarinaa. Semmonen aika rauhallinen paikka asustella. Katsotaan, onko valo yhtään parempi nyt tällä kertaa. Et näkeekö tonne sisälle nyt sit mitään? Ei taida nähdä oikein. Muutahan täällä ei sit tainnutkaan olla noita ikkunoita. Et kokeillaan vielä tosta. Tää on nyt varjon puolella tää näin, niin näkeekö täältä yhtään panoa? Ei näe, kyllä on sen verran. Siellä on ovi tosiaan tuo takana ja öljylamppu muuta tämmöstä näin. Tää on kyllä aika makee täällä omassa rauhassa. Edelleen jaksan respektiä antaa kyllä kaverille. Niin joo, tässä tää Tarasavin mökiltä noustiin nytte. Tää viimeksi tuntuu, että oli hirveä toi alamäki tonne. No nyt tää on kyllä paljon erilainen tää ylämäki. Tänne on tehty sen kerran jälkeen niin tämmönen köysi, mitä pystyy ottaa vähän tukea tuolta sitten. Helpottaa nousua tai laskua. Ihan kiva. Jatketaan. Nyt on semmonen 50 metriä tultu niinku pystysuoraan ylöspäin. Ja varmaan kohta toi huippukin tuolla häämöttää. Onpa muuten hauskat. Onpa muuten hauskat kivet tossa noin. Aika makea. Thank you.
täältä löytyy taas nää pitäkää lapsista kiinni ja älä tipu alas kyltit. Niin kuin ne löytyi tuolta toisaltakin näköalapaikalta, mutta kyllähän me varmaan mennään katsomaan mitä sieltä näkyy. No, siellähän se nyt alhaalla näkyy sitten se vuorikala. Ja tuolta pääsee ihan sitten. Katsotaan, hypätään tästä näin. Tuollahan näkyy sitten no, mistä pääsee ihan tonne tsekkaamaan, että eiköhän me sielläkin käydä kohta. Niin. Katsotaan tuosta näkyyks teille. Nyt ollaan tasan 200, eli semmonen 60 metriä tultiin nyt pystysuoraan ylöspäin. Tää näyttäis olevan nytte, no tuolla pääsis vähän vielä tuolla noin ylemmäks, jos halus tuolla rämpiä, mut eiköhän mä nyt mennä virallista reittiä. Täällä alkaa nää legendaariset köydet taas. Otetaan siitä vähän tukea ja lähdetään tonne reunalle kiipeilemään. Elikkä tuolta tosiaan tultiin tuota rantaa myöten ja tuolta sitten kipitettiin ylöspäin. Onhan täältä näkymää. Sieltä näkyy joku tehtaan piippu. Jep, jep. Semmonen paikka on toi huippu, että nythän tää on tällaista alaspäin väkertämistä. Ja no, Konneveden maastothan tarjoaa parastaan aina. Eli tämähän on tämmöstä kivikkoa, juurakkoa. Se kannattaa muistaa, kun tänne lähtee, että tää ei oo ihan läpihuutojuttu paukauttaa tulemaan. Et täällä joutuu jo vähän tekemään niin sanotusti hommiakin. Tän näköistä. Käyväs kattoo, tuolla on vähän näköalapaikkaa. Näköalapaikkaa vielä tommoselle vesistölle. Ja täällähän on muuten nätti paikka. Hertsin pimpulat. Joo. Ja täällä on sitten, niin kuin näette, niin täällä on mäkihyppytorni. Ei vain edes, taas oli niin huonoa huumoria, että saa telottaa. Mut joo.
Täällä kannattaa aina olla vähän varovainen, kun täällähän ei ole siis mitään sit hirveitä suojajuttuloita, niin aina omalla vastuulla mennä sitten tsekkailemaan maisemia. Mutta tän näköistä, että tosta jos tsiikkaa, niin siellä näkyy kansallismaisemaa oikein kunnolla. No niin, nyt ollaan päästy taas alas. Ollaan täällä veden äärellä. Ja tota noin. Semmosta. Alkaa olemaan niinku paluuta sitten tonne lähtöpisteeseen. Mut vielä pääsee nauttimaan. Yritän pysyä tässä samalla kun puhun teille, niin tossa pitkoksella. Tonhan täällä kyllä niinku täytyy sanoa, niin makeen näköistä, kurjet siellä vähän kerääntyy. Mä en tiedä näkyykö nytten, niin tuolla vähän vetävät jotain treeniä tai järjestystä. Joku lintuasiantuntija nyt varmaan osaisi kertoa mitä hyö touhuilee, mut yksi kurkiparvi tai kurkiaura lähti jo etelään. Nää täällä vähän reenaileepi, niin hekin varmaan lähtee sitten jonnekin Costa de Soliin tai jonnekin muualle, niin ottaa aurinkoa sitten talveksi ja tulee takaisin. Mut me jatketaan tästä näin matkaa taas eteenpäin, niin kurkien säästyksellä. Ruvetaan olemaan voiton puolella. Kohta saavutaan tuohon aamupalamestalle ja kierros alkaa olemaan heitetty. Kauan tähän nyt niin kuin meni tähän kierrokseen tälleen hissutellessa, tessutellessa, niin semmonen 4 tuntia. Mut se mikä pitää muistaa nyt, niin tässä on toi ruokailu mukana, siinä meni varmaan 1,5 tuntia. Et se pois tuosta, niin no joku 3 tuntia about. Siellä näkyy jo puitten lomastani vuori kalaja ja tuolla ylhäällä oltiin jokunen hetki sitten. Mut joo, nyt mennä tuohon tulipaikalle katsoa, että onko siinä ketään ja niin edelleen. No joo, se oli siinä kalajan kierros, kalajan vuori nähty. Ja nyt tosiaan niin ei muuta kuin autolle ja kotia kohti. Kiva jos olit seurassa tämän reissun. Näit vähän, että mitä tää tarjoaa nyt, että tää Rautalampi ja Etelä-Konneveden kansallispuisto. Taattua laatua Savon sydämessä tai sydämestä, whatever. Niin tosiaan, jos et ole tilannut vielä kanavaa, heitä kanava tilaukseen. Muista myös heittää peukkua. Ja ei kai tässä muuta. Mä jatkan lyllärittämistä tuonne parkkipaikalle. Sinne on tuommoinen 800-900 metriä. Suralta on sitten
hitaasti Hämeeseen. Se on moro.